niin, tervetuloa tähän lyhyen demoon. Näytän tämän VirZoomin 4-demo-ohjelmaa, jolla tätä voi pelata tällä polkupyörällä, joka tässä on. Tämä on VirZoom pyörä, joka saapui meille Yhdysvalloista juurikin. Ja tämä HTC Vive-lasit päässä sitten voidaan tätä pelailla. Ei muuta kuin tänne istumaan ja katsotaan, mitä täältä löytyy. Tässä on tämmöinen demo, valikko ja ohjataan kallistemalla ja sitten triggeriä ja polkemalla samalla, niin aloita tämä. Tämä tajuaa heti kehohallinnan tämän silmikon kautta. Näin. Takaperin ja etuperin. Eli tämä ohjelma opastaa samalla tämä noija, kun on oppinut sen, niin pääsee ensimmäiseen harjoituspeliin, joka on näköjään ratsastusta. No niin, hevosella ratsasta, mutta ei ole ketään selässä. No niin, hyvä. Nyt pyritään varmaan seuraamaan tuota, ja siihen tuli oikein opaste. Hyvä. Noin. Ja sitten tässä oli vielä lassuaminen tämmöisellä triggerillä. No niin. Nyt tuli lisää. Noin. Ei osunut. No nyt osu. Pitää painaa sillä lailla, että tuo osuu tuo R tuohon. Semmonen oli tämä demo. Sitten tulee seuraavaa. Tämä on ilmeisesti rauhallinen tämmöinen duck paddling. Jaha, mä oon tämmössä näköjään tämmössä lammella täällä poljen. Voin ohjailla näin ja näin. Terve. Vähän takaperin. Heitä sulle tuppa syömään. No niin. Lähetään. Siellä onkin joku mumma ruokkimassa ilmeisesti. No niin, sinne me. Tässä en tiedä mitä tässä pitää katsoa. No niin. Hei. Kalojakin täällä. Juu, kato. Ne tulee tähän katsoa tätä ruokaa. Niin. Varmaan mitä enemmän ruokkii kaloja saa pisteitä. No nyt puhutaan sitten oikein kunnon tankkipelit. Hups, heti piti olla. Päällä siirretään piippua. Ja sitten polkemalla eteenpäin tai peruuttaa voi ja sitten käännetään keholla. Alamäki. Aika toden tuntunen. Hui. Täällä ei taida olla paljon ammuttavaa nytten kuitenkaan. Ja käännetään tuonne. Tässä voi säätää sitten näiden pedaalien vahvuutta, että vähän on sitten hiki enemmänkin kuin olkoon. Ja nyt on tämmönen Pegasus hevonen. Jaha. Tällähän on mennään tuosta ja sitten liipasimella lentämään. No niin, nyt lennetään.